Joo, nyt olisi tarjolla tässä tämmönen priimakuntoinen lippulaiva S. 100 tonnia ajettu. Täysin ruosteeton, jos ketään kiinnostaa. Ulkoopää ei ole käytännössä mitään jälkiä muuta kuin jotain ihan pieniä kiveiskuja. Mutta lähes virheetön. Ja kaikki toimii. Eli kaikille matkustajille löytyy sähköpenkit edessä 3 muistipaikalla. Sähköratti, sähkötoiminen peili sisälläkin, taustapeili, automaatti-ilmastointi, takamatkustajille oma ilmastointi otettu lisävarusteena tähän autoon. Kohtuu harvinainen musta kattoverhoilu on tässä autossa otettu lisävarusteena. Ja uutenaan tämä on myyty Venäjän valtiolle. Tämä on Euroopan ventimalli, mutta tämä on vety heti uutena Tokioon sinne suurlähetystöön. Tämä on ollut siellä 2012 vuoteen asti. Ja tämä on Suomeen totu silloin niin 60 tonnia ajettuna. Ja 12 vuoden jälkeen tähän nyt on tullut 40 tonnia mittari. Takana on tosissaan omat ilmastolit molemmille matkustajille ja sähköpenkki kallistuu tässä takanakin ja penkin lämmittimet on kanssa takamatkustajilla. Pystyy siirtämään myös täältä takapenkiltä käsin, jos ei tilaa riitä muuta. Ja langimallihan tää on. Ja kaikki varusteet on tosissaan toimivia, mitä tässä on. Kattoluukku on lasinen ja sähköinen takalasin verho on otettu tähän ja sisusta on kyllä oikeastaan niin priima kuin pystynyt 30 vuotta vanhassa olemaan. Konttikki ihan priima. Lisää lukkoa otettu, mitä arvokasta kuljetettu tässä uutena. Kaikki on niinku täällä työkalussa alkuperäiset ja kaikki vararenkat ja tosissaan ruostetta ei ole missä. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin nosturilla nostetta, niin näkee ton pohjankin, niin se on ihan priima. Imu-ovet on otettu kanssa tähän. Kaikki toimii. Sitten on tää on ollut ihan niin ylitarkalla pidolla tässä harrastekäytössä. Uudet alkuperäiset takaiskarit on siinä. Ne maksaa yli 3 tonnia kappale. Moottorin johtosarja on uusi. Sekin yli 2 tonnia. Uudet katalysaattorit on. Sekin yli 3 tonnia kappale. Kaikki moottorin. Tiivisteet on vaihdettu. Ja ihan kaikki. Se oli semmonen vajaa viikon projekti. Siihen on vaihdettu kaikki. Ei vuoda öljyä mistään. Sitten on vaihdettu ilmastonin kennot. Etumatkustajille ja takamatkustajille omat. Samalla on purettu kojellalta irti. Kaikki tiivisteet on vaihdettu. Joka ainut ilmastonin tiiviste on vaihdettu tähän uutta. Se oli semmoisen toisen viikon projekti. Tämähän on niinku varmaan jollain 15-20 000 eurolla niin se 10 vuoden aikana niin osia vaihdettu. Ja koskaan ei ole talvella ajettu. Joo, pohjahan on niin tätä nyt ei ole fiksailtu mitään, mutta tää on ruosteeton. Ainut ruoste nyt on pintaruoste pakoputkessa, mitä nyt on, mutta ei muuta ei ole kyllä missään ruostetta edes tukivarrissa eikä missään. Tää on niinku vähän likainen on, mutta ei tarvi kyllä
hitsaushommiin ruveta tämän auton kanssa. Taso-osatoiskarit on tässä 600, niin ne on vähän arvokkaammat mun takaiskarit, mutta ne on vaihdettu. Ne rupes kolisse viime kesänä, niin ne vaihdettiin uudet. Mutta muuten kyllä eikä kolise mistä. Kaikki nivelet on tiukkana.